Eiköhän... Kiitos. Oi sinä kaikkein armollisin, Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivasta syntistä ja katso puoleeni laupeutusi silmillä, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen Pariseuksen huoneessa ja ryövärin ristinpuussa. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin ja ryövärin lailla, ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvosi taivaassa iankaikkisesti. Tämä on varmaan käytetyimpiä synnin tunnustuksia. Käytetäänkö Pekka tässä rukoushuoneessa? Ainakin melkein poikkeuksista tuolla Vuoksenis Teppanalassa kuulee tätä vanhaa. Mutta siinä on kolme kaveria. Pietari, syntinen nainen ja sitten ryöväri. Ei ihan niin kuin valiojoukkoa. Ja tästä tosiaan Pietari tähän samaan porukkaan tosiaan lasketaan. Pietari, millä on Pietarin kirkot ja hyvänen aika, vaikka mitkä tehty. Meidän otsikko ja aiheemme oli Pietari kohtaa Jeesuksen tai tämän tyyppisesti. Kalastaja kohtaa taisi olla tämä. Eli tämä määrä kalastaja on hyvin, hyvin keskeinen Pietarilla. Teen tämmöisen, ennen kuin Pekka tässä minun jälkeeni ottaa tuon ensimmäisen Pietarin kirjeen tänään ja sitten toisen parin viikon päästä, jos luo ja suo, niin vähän Pietarin henkilöä ja hahmoa käydään läpi. Mielestäni minulle semmoinen hankala kohta ehkä Uudessa testamentissa on justiin noi kirjeet, että miten saa sen jäsenneltyä eroteltua kirjeitä toisistaan. Tuntuu, että missä kirjeessä toikin on. Tuntuu, että niitä kirjeitä ne on niin lyhyitä ja niitä on niin paljon. Ja mielestäni tällä tavalla, että hahmottaa ja jäsentää jonkun ihmisen kasvojensa eteen, niin kuin Pietarin ja hänen henkilönsä ja hänen ominaisuutensa ja ehkä kommelluksensa, mitkä nimenomaan liittyy häneen, niin tällä tavalla voisi sitten tuosta sitten jäädä mieleen tuosta ekasta Pietarin kirjasta, että tämä on nimenomaan Pietarin sanomana. Mie niin kuin pienestä arvona, että osaa niin kuin tällä tavalla myös raamattua Jumalan sanaa ulkoakin, tai puoli ulkoa voisi sanoa. Olen tänne dioihin laittanut muutaman äsken teinne ja otin tuosta tuommoisen vanhan, tätä itse asiassa muuten voi olla vanha amerikkalainen mosaikki toi. Sielläkin muuten on vanhaa kristillistä perinnettä jo. Ja siinä on tosiaan Jeesus kohtaa kalamiehet. Näitä kalamiehiä on tietysti enemmän ja vähemmän Jeesuksen oppilaissa ja muuallakin, mutta mennään sinne. Genesaretin järven ympäriltähän tultiin, siis Pietari oli Betsaidasta kotoisin. Ja muistetaan, kun Jeesus käytti tätä, mitä usein kuullaan, voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida, että paremmin Sodomalle käy kuin teille. Joo, no Pietari sitten tietysti ennen tätä Jeesuksen saarnan kuulemista, niin hän muutti pois sieltä. Tämä itsepäinen ja vahva kalamies. Mihin hän muutti? No siinä se lukee Kapernaumi. Eli itse muistan nuoresta seurakunnasta, kun Jaakko Löyty laulua laulettiin. Ja Pekka oli kalamies. Pekka oli kalamies. Eli Pietari oli kalamies. Kalapekka. Tämä laulu on niin kuin tämmöinen lempinimi olikin Kalapekka. En tiedä, onko Pekka siullut tällaisia nimittelyjä elämässä aikana. Onko Pietari sinun rinnastettu? Pekka nimittäin saa nimensä Pietarista. Joo. Ja ootko kalamiehiä? En. Joo. No, tuossa sen verran ehdiskelin tässä muutamana iltana lukea vähän Raamatun ulkopuolisiakin kirjoja. Meillähän on suomeksi aika hyviä. Sleu-kirjat on sen, mikäli oliko tämä Gunnarin kirjan tehnyt suomeksi joku vuosi sitten. Ja sitten on tämän Bertil Gärtnerin Pietarin kirja myös. Tosi hyviä kirjoja ja kristittyjen pastoreiden kirjoittamia. Sanoisin jo ehkä uskovaisten pastorista, mitä se määritellään. Nykyään on niin hankala, kun alkaa raja-aitoja vähän joka puolella. Mutta joka tapauksessa Pietari muutti sitten Kapernaumiin sieltä Betsaidasta ja sieltä sitten laitoin, mitä sieltä löytyi.
sitten löytyy kalat. Eli siinä on semmoinen heptapegonin, voisi sanoa suisto, 7 puron suisto, mikä tuo lämmintä vettä, jopa talvisaikaa siellä viihtyy tämmöinen Pietari-kala-niminen kala. Pietari tosiaan antanut nimen jopa ihan kalalajille tämmöisen lempinimen. Ja tämä kala, mikä nimi on tilapia, se tosiaan se elää muuten nykyäänkin vähän toisella nimellä tuossa järvessä, siellä on yksi pääkaloista. Tästähän on löytynyt myös sitten tästä Kapernaumin edestä niin sanottu Jeesuksen aikainen vene, ei kuitenkaan Jeesuksen tai Pietarin venettä ihan, mutta Pietarin taloon sanotaan, nykytutkijoita sanotaan, että se olisi aika uskottavasti Pietarin talo olisi löytynyt tästä ja sille olemassa erittäin hyviä perusteita. Mielenkiintoisena asiana muuten tästä Pietarin kalastusveneen tyyppistä venelöydöstä on se, että se on 12 paikkainen ja 13 henkilö mahtuu just perätuhdolle. Eli sinne ei mahdu niin 13, mutta sinne mahtuu uinumaan sinne taakse. Ja tästä tulee heti mieleen tämä, että kun joku kaveri oli uinumassa 13. Siellä Raamattu täältä sanoikin, että Jeesus oli jotenkin, missä lie perätuhdolla se olikas siellä. Tähän niin hyvin tämä venetyyppi meille sitten tuo Raamatun tarinat mieleemme. Pietari siis lähti suomeksi sanottuna nähtävästi töitten perää kalakavereiden kanssa Kapernaumiin, eli kalojen perään. Se oli hänen ammattinsa, kalastaja. Ja sitten sieltä löytyi hänelle vaimokin. Ja jos luetaan sitten tarkemmin muun muassa Paavalin ja Pietarin kirjeitä, niin sieltä tulee ilmi, että vaimo oli nähtävästi myös mukana lähetystyössäkin. Paavali vähän vihjaa sinne suuntaan. Hyvä vaimo löysi. No vaimon mukana tietysti tulee aina hyvä vaimo ja vielä parempi anoppi. Eli muistetaan kyllä, että Jeesus meni parantamaan Pietarin anoppia. Eli tämmöisiä pieniä rivien välisiä ja rivellisiä juttuja löydetään ja voidaan päätellä näistä erilaisia asioita. Totta kai ennen kaikkea sen, että hän oli naimisissa. No, sitten me tunnemme velje Andreaan, josta sitten otankin tästä Johanneksen evankeliumista pienen pätkän ihan alusta, joka esitteli sitten nämä kaksi merkittävää hahmoa. Toinen näistä, jotka kuulivat Johanneksen sanat ja lähtivät seuraamaan Jeesusta, oli Andreas, Simon Pietarin veli. Hän etsi ensiksi käsinsä veljensä Simonin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet Messiaan, se merkitsee voidellun. Andreas vei hänet Jeesuksen luo. Onhan tämä meille varmasti tuttu asia, mutta monesti kuitenkin nämä me, jotka vievät ihmisiä Jeesuksen luo, niin heillä on niin kuin ihan oma erityinen arvonsa. Tiedämme kristillisyyden historiasta, että on näitä suuria tuhansia, kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia, jopa miljoonia ihmisiä tavoittaneita saarnamiehiä, jotka on sitten tullut uskoon jonkun yhden henkilön kautta, joka ei pidä itseään minä, mutta hän on sen yhden merkittävän hahmon, voisiko sanoa, niin kuin tuonut sitten herralla, että se on ollut hänen tehtävänsä. Ja onhan tässä Andreaksen kohdalla tietysti jotain ehkä tämän tyyppistäkin ajattelua. Markuksen evankeliumin ensimmäisestä luvusta. He tulivat Kapernaumiin. Heti sapattina Jeesus meni synagogaan ja opetti. Mitä Jeesus opetti? Tänään tämä sana on tullut todeksi. Ja se oli hämmästyttävää. Ja nähtävästi tämä oli Pietarin ja Jeesuksen ensikohtaaminen, jos Raamattua ja tutkijoita uskomme. Todennäköisesti kyseessä olivat kotisynagogat ja tuommoiseen kotisynagogaan, mikä sitten Kapernaumassa oli, sinne mahtuu enintään 40 henkeä noin. Ja näyttää siltä, että tässä on tapahtunut ensimmäinen kohtaaminen. Ja se oli tietysti vaikuttava kohtaaminen, kun on vielä Jeesus pitänyt tämän hurjan saarnansa, että kun hän on lukenut vanhan liiton tekstiä ja sanonut, että tänä päivänä te näette, että tämä on tullut toteen.
ihan mieletön juttu. Nimensä mukaan siis synagoga tarkoittaa siis yhteen kokoontumispaikkaa. Se pitää muistaa. Ja siellä kokoonnuttiin. Pietarin puitteet oli Jeesuksen puhepaikkana ja saarnatuolina aika myöhempääkin. Luukka-evankeliumin 5. luvusta. Kun Jeesus eräänä päivänä seisoi Genesaretin järven rannalla ja väkijoukko tungeksi hänen ympärillään kuulemassa Jumalan sanaa, hän näki rannassa kaksi venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä ja huuhtoivat verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneestä ja pyysi Simonia, jonka vene se oli, soutamaan rannasta vähän ulommaksi. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Eli kansa oli sen verran reippaasti, että Jeesus otti tämmöisen sitten alusta, ne meni vesille, että sai äänensä nähtävästi paremmin kuuluviin. Mielenkiintoinen yksityiskohta tuossa on tämä, että kalastajat olivat nousseet veneestä ja huuhtoivat verkkojaan. Nimenomaan tämä Kapernaumin purojen valumakohtaa pidetään tämmöisenä klassisena verkkojen pesupaikkana tuossa järvellä. Ihan mielenkiintoinen pikkuinen sana yksityiskohta. Pietari itsepäinen Kalapekka on laittanut tuohon. Se tuntuu tuommoinen niinku itsenäisyys ja itsepäisyys ja itsellisyys ja itsevarmuus olevan yksi Pietarin merkittäviä ominaisuuksia Raamatun erilaisen tapahtumien tempauksien perusteella. Ihan alusta lähtien. Luukkaan evankeliumin 5. luvusta Pietarin tapaamme kalastajan neuvomasta puuseppää. Onhan se selvä juttu, että jos puuseppä tulee kalastajan apajalle neuvomaan, niin kyllä se on ihan selvä juttu, että kuka tietää kalastamisesta, puuseppä vai kalastaja. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, souda vene syvään veteen, laskekaa sinne verkkonne. Tähän Simon vastasi, opettaja, me olemme jo tehneet työtä koko yön, emmekä ole saaneet mitään. Hän sanoi Jeesukselle, mutta lasken vielä verkot, kun sinä näin käsket. Tuttu meille aviomiehille, että kun sinä näin käsket, niin mutta kuitenkin se oli parempi. Näin he tekivät ja saivat saaretuksen niin suuren kalaparven, että heidän verkkonsa repeilivät. He viittoivat toissa veneessä olevia toveritaan apuun. Nämä tulivat ja saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat upota. Mutta tämä yksi lause, mutta lasken vielä verkot, kun sinä niin käsket. Eli selkeästi hän aika rankasti asettuu kuitenkin vähän niin kuin neuvomaan puuseppää tai kalastajaa tässä. Ei sitä epäilystäkään ole. Ei ojennu ihan heti kova kalastaja. Pietarin kalasaalis, sehän tulee muun muassa tästä kohdasta. Mutta sitten Jeesuksen neuvohan kelpasi toisella kuuluisella kalaretkellä, Johanneksen evankeliumin loppupuolelta. Simon Pietari sanoi heille, minä menen kalaan. He sanoivat hänelle, me lähdemme kalaan sinun kanssasi. Kovia kalamiehiä oli oppilaat. Niin he lähtivät ja astuivat veneeseen, näköjään vanhasta käännöksestä, mutta eivät sinä yönä saaneet mitään. Ja kun jo oli aamu, seisoi Jeesus rannalla. Opetuslapset eivät kuitenkaan tienneet, että se oli Jeesus. Niin Jeesus sanoi heille, lapset, onko teillä mitään syötävää? He vastasivat hänelle, ei ole. Hän sanoi heille, heittäkää verkko oikealle puolelle venhettä, niin saatte. He heittivät verkon, mutta eivät jaksaneet vetää sitä ylös kalojen paljouden tähden. Silloin se opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, vyötti hän vaippansa ympärilleen. Piti pukeutua vähän, ei voi mennä Herra eteen miten vaan, ei kirkkokat tulla verkkareissa. Sillä hän oli ilman vaatteita ja heittäytyi järveen. Mutta muut opetuslapset tulivat venheellä ja vetivät perässään verkkoa kaloineen, sillä he eivät olleet maasta kauempana kuin noin 200 kyynärän päässä. Kun he astuivat maalle, näkivät he siellä hiiloksen ja kalan pantuna sen päälle sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita nyt saitte. Niin Simon Pietari astui veneeseen ja veti maalle verkon. Täynnä suuria kaloja, 153 kappaletta. Ja vaikka niitä oli paljon, nyt ei verkko revennyt. Hän yksin veti verkon maalle, missä oli 153 kalaa. Tämä on siis aivan merkittävä asia. Ja tähän perustuu meillä monet
Pietarin kuvaukset, jos tuon menette Imatrakosken kirkkoon, niin siellähän Jeesus on hyvin tämmöinen aika niin kuin lihaksettoman oloinen kaveri. Pitkä tukka, suora pitkä tukka, vähän niin kuin Amerikan hipit tuli aikoina. Mutta jos me luetaan Raamatun kuvauksia, vähän historiaa, niin nähtävästi kuitenkin puuseppä ja kalastaja, mikä vetää 130 kalaa verkosta, mikä voisi revetä rannalle, niin kyllähän hänellä on oltava raameja, niin kuin myös puuseppällä, mikä tuohon aikaan kuulemma runkoja kantoi pitemmältäkin metsiköistä sitten. Jeesus ja Pietari oli muuten aika samanikäisiäkin. Kalamieheltä voisi vielä sanoa sen, että muistatte, kun Jeesus antoi kalamiehelle kalasan tehtävän, meidän kalasta kalaa ja ota raha sen suusta. Yksi Uuden testamentin erikoisuuksia mielestäni. No tässä sitten on toi, että netistä äsken rumpsautin näitä kuvia, että jos ihmettelette, että mikä toi on, niin toi on tuossa oikealla on, vaikka se näyttää kanalta, niin se on kukko. Ja sitten siinä on Pekka on siinä sit vasemmalla puolella. Et siis oikealla on tämä kukko ja vasemmalla on Pietari. No, tämähän oli tietysti tämä tusina. En tiedä, onko joku elokuva tämä likainen tusina, mutta jos ajatellaan yleensä rabbia ja opetuslapsia tuohon aikaan, niin kyllä ne, tai oppilaita, Agricola nähtävästi on keksinyt tämän erikoisen nimen opetuslapsi, mikä pohjautuu nähtävästi ihan kouluperinteeseen. Aikuisia miehiä olivat, eli ihan oppilaita, mutta vanha perinteen mukaan sanomme, että opetuslapsiksi. Eli tämä likainen tusina oli, tai opetuslapsijoukko oli selkeästi likaisempi kuin vastaavien rabbien. Joukossa oli tosiaan iso määrä kalastajiakin. Meidän tietää, siellä oli 4 ammattikalastajaa. Kalahajukin ehkä oli ilmassa silloin tälle, jos käytiin hakemassa einestä, jos niikseen tuli. Eli vähän eri meininki kuin voisi sanoa, että paremmilla rabeilla. Että Jeesuksen seuraajat olivat tämmöinen retkue, ja mekin kuulumme tähän retkueeseen yhtenä retkuuna sinne, voimme sanoa, ihan rehellisesti. Jos ajattelemme tuota alussa sanomaa synnin tunnustusta, niin siinähän on myös Pietari ja syntinen nainen ja ryöväri, että aikamoiset henkilöt sinnekin on valittu. Mutta he olivat kuitenkin maan suola. Jeesus sanoi heille, että te olette maan suola. Jos suola käy maattomaksi, niin ei se kelpaa kuin pois heitettäväksi. Minkä perusteella he olivat maan suola? Sillä perusteella, että he olivat Jeesuksen kanssa. Samalla perusteella meidänkin seurustelu Jeesuksen kanssa suolaa meidät. No sitten meillä on tämä kolmen kopla, mikä erottuu selkeästi tästä. Huomatkaa muuten vanha testamentilliset pyhät luvut on 12 oppilasta, 12 heimoa, yleensä se 12 on merkittävä. Sitten meillä on tämä kolme, mitkä meni melkein joka paikkaa. Kirkastusvuorella oli aina Simon, Jaakob ja Johannes. Niin oli synagoga esimiehen tytärtä nostamassa, kutsuttiin huoneeseen nämä kolme, Talita Kuum, niin kolme pääsivät todistamaan. Selkeästi tämä kolmikko oli sitten ihan näissä tiukassa ytimessä. Ja Pietari oli aina paikalla, kun tapahtuu. Hän sai aina tiettyjä tehtäviäkin. Matteus 10. 6 päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen pois toisten luota. Siellä hänen ulkomuotonsa muuttui heidän nähtensä ja hänen vaatteensa alkoivat hohtaa niin kirkkaan valkoisina, ettei kukaan vaatteen valkaisia maan päällä voisi sellaista tehdä. Sitten heille ilmestyi Elia, hänen kanssaan Mooses, ja nämä keskustelivat Jeesuksen kanssa. Pietari puuttui puheeseen ja sanoi Jeesukselle, Rabbi, Rabbi, on hyvä, että olemme täällä. Me teemme 3 majaa sinulle, Moosekselle, Elialle. Markus kirjoittaa sitten, että Pietari ei tiennyt, mitä sanoa. Markus sanoi ihan selkeä, että hän ei tiennyt, mitä sanoa. Hän sanoi, että Rabbi, me teemme 3 majaa. Miksi Markus noin sanoi? Senkö takia, että hän sanoi Rabbi vai 3 majaa? No ainakin sen takia, että hän sanoi Rabbi. Koska Jeesus sanoo pian, että älkää antako kutsua itsenne Rabbiksi. Jos muistatte. Mutta meidän mielessä se voi olla se majakin. Jeesus tosiaan sanoi, että älkää antako kutsua itsenne rabbiksi, vaan teillä on vain yksi opettaja, olette veljiä keskenään.
otin vain tämmöiseksi mielenkiintoiseksi yksityiskohdaksi. Kun Raamatusta, kun luetaan tarkkaan noita Pietarin Jeesuksen kommentteja, niin siellä voi tämmöistä pientä piikittelyä havaita silloin täällä, että just tätä itsepäisyyttä, mitä äsken näkyy, että onko johtuuko se siitä, kun kalastaja ja puuseppa kohta, en tiedä. Mutta joka tapauksessa johtajakoulu hän kuitenkin Pietarille oli koko vaellusmestarin kanssa. Hän oli varmasti koulutuksessa. Johannes ja Pietari tietysti oppilaista meille seikkailee koko ajan ytimessä, mutta Jaakob on tämä kolmas. Ja sitten kun mennään apostolien tekoja, niin siellä on edelleenkin Jaakob, mutta Johanneksen veli Jaakobhan on mestattu. Ja sinne tulee Jeesuksen veli Jaakob mukaan. Eli se on niin kuin mielenkiintoista, että nimi säilyy, mutta henkilö vaihtuu. Raamattu puhuu myös jotain Pietarin järjenjuoksusta, Luukas 18. Jeesus kutsui 12 opetuslastaan luokseen ja sanoi heille, me menemme nyt Jerusalemiin, siellä käy toteen kaikki se, mitä profeetat ovat ihmisen pojasta kirjoittaneet. Hänet annetaan pakanoiden käsiin, häntä pilkataan, häpäistään, hänen päälleen syljetään. He ruoskivat häntä ja tappavat hänet. Mutta kolmantena päivänä hän nousee kuolleista. Opetuslapset eivät ymmärtäneet Jeesuksen sanoista mitään. Aika rankka jae. Opetuslapset eivät ymmärtäneet Jeesuksen sanoista mitään. Asia pysyy heiltä salassa, eivät hekin käsittäneet, mitä Jeesus tarkoitti. No, tapaamme Pietarin myös vähän niin kuin uholuontoisenakin välillä, aika useinkin. Markus 14. Pietari sanoi Jeesukselle, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en luovu. Onhan tuo, tietysti voihan noin sanoa, mutta onhan se hurjaa puhetta. Vaikka kaikki luopuisivat, mutta minä en luovu. Vaikka minun pitäisi kuolla kanssasi, minä en ikinä kiellä sinua. Aika totaalista puhetta loppujen lopuksi. Luukas, mikä kirjoittaa aika nätisti, nähtävästi Markuksen evankeliumin lähteenä toimi Pietari itse, kaikista päätellen ja tutkijoidenkin mukaan. Mutta Luukas sitten, hänen evankeliumissa muun muassa, hän ei hirveästi ota kantaa opetuslasten suhteisiin, mutta yksi kohta on, missä hän korostaa niin kuin Pietaria vähän niin kuin ehkä negatiivisessa valossa, on 22. luku Luukkaalla. Simon, Simon! Saatana on saanut luvan seulaa teitä kuin viljaa. Eli hän ihan niin kuin, hän nostaa esille vielä, mitä Luukas ei käytä juuri ikinä. Simon, Simon, hän siteeraa näin reilusti, kun hän yleensä vähän niin kuin maltillisesti näitä opetuslasten puhutteluja käyttää verrattuna muihin evankelistoihin. Ja tämä on vielä myös hyvä tämä yksi ote. Simon, nukutko sinä? Mitä Jeesus sanoi, kun oli. Tässä oli tämmöisiä kommentteja meidän Kalapekalta, reippaalta, uhoavaltakin mieheltä. Ja tähän on laittanut tämmöisen dian vielä, tässä on vielä pari diaa, minkä otsikko on Reipas avainoppilas. Eli se avain on semmoinen, että jos te menette mihin tahansa pyhäkköön, kristilliseen pyhäkköön, te näette kaverin maalauksen patsaan, ja siellä on avaimet kädessä, niin te voitte päätellä, että se on Pietari. Matteus 15. Jeesus sanoo, kuka minä teidän mielestäni olen? Pietari vastasi, sinä olet Messias, elävän Jumalan poika. Oikein Pietarin lentävimpiä lauseita, kuuluisimpia lauseita, ytimekkäämpiä lauseita. Sinä olet Messias, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon, Joonan poika. Tätä ei sinulle ole ilmoittanut liha, ei veri, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, olet Pietari ja tälle kalliolle minä rakennan kirkkoni. Tämä on erittäin merkittävä myös Jeesuksen suusta. Tälle kalliolle rakennan kirkkoni. Sitä eivät tuonelan portit voita. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Ja
nämä avaimet sitten tosiaan, ne kuvataan näissä pyhäpatsaissa ja pyhimyspatsaissa vaikka missä. Muun muassa tuolla kun olin tutkimassa tai siivoamassa noita meidän Imatrakosken kirkon nuotistoja tuossa viime keväänä, niin siellä näin Jääsken seurakuntakuoron vanhoja nuotteja, koska sehän on vähän niin kuin Jääsken perillinen tuo kirkko. Ja siellä oli sitten laittanut kanttori tai joku oli laittanut leiman. Ja minä ihan pöyristyin siitä, koska siinä oli Pietari. Pietari siinä leimassa oli avainkäessä, ikivanha leima. Ja sitten siinä oli joku lyhyt raamatun lause justi, että minä kannan avaimia. Se on siis Jääsken kirkon suojeluspyhä on Pietari. Me olemme nyt Pietarin mailla. Niin kuin Suomessa, mikä on mielenkiintoinen juttu. Nimittäin tässä maassa Pietari ei ole mikään ihan ensimmäinen. Venäjällä se voi olla, kun heillä on tämä Pyhä Pietari-kaupunki, mikä nimi on muuten Pietari, mikä ei sinänsä liity tähän apostoliin, vaan tsaari Pietariin suureen. Mutta meillä Pietari ei ole sillä tavalla kuin esimerkiksi Maria on tai Olavi varsinkin on käytetty pyhänä. No, Pietari on kompastelija, laitoin tuohon. Hän on usein reipas, niin innokas, että hän vasta jälkikäteen miettii, että mitä tuli lohkaistua. Jeesus alkoi puhua opetuslapsilleen, Matteus 15, että hänen piti mennä Jerusalemiin ja piti kärsiä lainoppineiden vanhimpien ylipappien käsissä. Hänet surmattaisi, mutta kolmantena päivänä hän nousisi kuolleista. Pietari veti hänet erilleen ja alkoi nuhdella Jeesusta. Se oli ihan niin kuin ensimmäinen kalaretki. Jumala varjelkoon, sitä ei saa tapahtua sinulle, Herra. Mutta Jeesus kääntyi pois ja sanoi Pietarille, väisty tietäni saatana, sinä tahdot saada minut lankeamaan. Sinun ajatuksesi eivät ole Jumalasta, vaan ihmisestä. Merkittävä Jeesuksen Pietarin kohtaaminen. Että Jeesus vedetään erille ja häntä nuhdellaan. Ja Jeesus nuhtelee sitten takaisin. Aika rohkea kaveri, todella rohkea kaveri. Ja ei mikään ihme, että hänet sitten valittiinkin puhemieheksi. Johannes 6, puhun aina luvuista. Jeesus kysyi niiltä 12. Aiotteko tekin lähteä? Simon Pietari vastasi. Herra, kenen luo me menisimme? Sinulla on ikuisen elämän sanat. Tiedämme, että sinä olet Jumalan pyhä. Mutta Raamatussa sanotaan, että Jeesus kysyi 12. Sitten Raamatussa sanotaan, että Pietari vastasi hänelle. Et mielenkiintoinen tämä Venäjän tsaari ajattelutapa, niin kun oppilaat kysytään ja Pietari vastaa johtajana. Et hyvin niin kuin mielenkiintoinen pieni yksityiskohta. Pietarin johtajuus näkyy seuraavassa Johanneksen luvun 13 katkelmassa. Järkyttyneen Jeesus sanoi heille, totisesti yksi teistä kavaltaa minut. Opetuslapset katsovat toisiaan ymmällään, tietävättä ketä hän tarkoitti. Yksi opetuslapsista, se joka oli Jeesuksen rakkain, oli aterialainen vierellään, eli Johannes oli Jeesuksen vieressä. Simon Pietari nyökkäsi hänelle, että hän kysyisi Jeesukselta, ketä hän tarkoitti. Johannes nojautui taaksepäin Jeesuksen rintaa vasten ja kysyi, Herra, kuka se on. Eli Pietari nyökkäsi, koska Johannes oli vieressä. Pietari ei ollut siinä ihan paraatipaikalla, eikä välttämättä ihan semmoisen tyyppiseen keskusteluun sopiva kysyjä. Niin Pietari nyökkäsi ohjeellisesti, että hän kysyisi Jeesukselta. Meillä on Raamatusta tallennettu näin mielenkiintoinen asia myös. Usein kun kuvataan näitä kavereita, niin Pietarin tosiaan silloin aina tämmöinen toogamainen viitta päällä, tai vanhan kielen vaippa. Sitten hänellä on avaimet ja hänellä on yleensä muhkea parta. Se on se, mistä Pietarin tunnistaa. Paavalin tunnistaa siitä, että hän on melkein aina kalju näissä kuvissa. Ja Johannes taas sitten apostolina hänet kuvaltaan yleensä erittäin nuoreksi. On aina ihan selkeät raamatulliset perusteet tietysti. No vielä ihan muutama juttu.
Pietarihan siis ei aikailu, hän lähti toimintaan. Minusta erinomainen esimerkki on tämä Malkuksen korvan sivaltaminen. Matteus 26. Jeesuksen puhuessa tuli Juudas, yksi 12 opetuslapsesta. Hänen kanssaan tulivat miekoin seipään asestautunut suuri miesjoukko. Kavaltaja oli sopinut miesten kanssa merkistä, se mies, jota suutelen, ottakaa hänet kiinni. Hän meni Jeesuksen luo, sanoi, terve rabbi, suuteli häntä. Jeesus sanoi, ystävä, tätä varten olet tullut. Miehet astuivat lähemmäs, kävivät käsiksi Jeesukseen, vangitsivat hänet. Yksi seuralaista ryhtyi vastarintaan, veti miekan esiin ja sivasi ylipapin palvelija niin, että korva irtosi. Huomaatteko muuten, että Jeesuksen oppilaat olivat aseistettuja? Eivät he välttämättä olleet mitään, voisi sanoa nykykielessä, pyhäkoulupoikia, vaan he kantoivat asetta. Totta kai tilanne oli vähän erikoinen, ehkä oltiin tämmöisessä niin kuin tiukassa meiningissä, mutta joka tapauksessa ase oli mukana. Se on erittäin niin kuin mielenkiintoinen asia mielestäni. Pietari oli toimija. Johannes 20. Pietari ja se toinen opetuslapsi, eli Johannes, lähtivät juoksemaan heti haudalle. Miehet menevät yhtä matkaa. Johannes juoksi Pietaria nopeammin, ehti haudalle ensimmäisenä, nuorempi on nopeampi. Johannes kurkisti sisään, hän kurkisti sisään. Näki käärillinen olevan siellä, mutta ei mennyt sisälle. Simon Pietari tuli hänen perässään ja meni hautaan. Hän meni hautaan. Katseli siellä olevia käärinliinoja. Mielenkiintoinen tämäkin, että nopea nuori Johannes kurkisti sisään, mutta Pietari, kun oli ehtinyt sitten huohauttaan peränsä, niin hän meni suoraan hautaan. Hän ei kainostellut. Siinä on laittanut vielä Suomen kartan, löysin tuolta. Tässä on meidän pääpyhät, Maria, Mikael, Olavi, Lauri, Pietari, Katariina ja Pyhä Risti vielä erikseen sitten. Niin kuin tunnemme Lauritsalassa on Pyhä Lauri, on pyhitet Lauritsalan pyhimys tai pyhä. Ja Pyhä Olavi on vaikka missä tässä meillä. Mutta sitten kun katsotaan, niin siellä se musta piste on. Siellä on lähtevästi Lappeen Marian seutu. Oletteko kuullut Pyhän Marian kirkosta, Lappeenrannasta keltainen kirkko. Ja sitten siinä on tuo harmaa piste on Pietarille sitten, eli siis tiedättekö semmoisen Pietarin veli Andreas, ja meillä on semmoinen kunta kuin Andrea, ja Andreas on niinku Andrean koko valtavan vanha alueen niin suojeluspyhä. Ja sieltä muuten mielenkiintoista on, että Andrean ja Pietarin naapuripitäjien ja äsken Andrean verkkolöytö on erittäin suuri. Muistetaan, Suomen vanhin tavara löytö on tämä vanha kalaverkko, nimenomaan kalaverkko Andreasta, Pietari ja Andrean alueelta. Siinä vielä lopuksi tämä nimi. Kumma kivi on siinä tai onko se niin kuin Ruokolahden puolelta vissiin? Ja Jeesus paljon puhuu tästä kalliosta ja kyllähän siellä Raamatussakin kivittämistä tapahtuu. Johannes luku 1. Jeesus katsoi hänen ja sanoi, sinä olet Simon, Johanneksen poika. Nimesi on oleva Keefas, se merkitsee kallio. No siinä on sitten on laittanut noita kreikan Petros. Sehän on maskuliini sana tuossa, mutta oikeastihan se kallio on siis feminiini sana Petra. Petra, mutta kun ei sitä voi miehelle antaa feminiinistä sanaa, niin sitten piti vääntää se Petra Petrokseksi. Tietysti kreikalainen sana. Ja tästähän meille tulee kaiken maailman Petrit, Pietarit ja Venäjän Piotri ja Euroopassa Pedro ja englanniksi Peteri, Peter. Aika monen määrä nimiä. Ja suomalaiset on mielenkiintoisesti muuttanut sen Pietarin Pekaksi tosiaan, että se on ottanut K-kirjaimen, mikä on tosi jännä kielellinen ilmiö. No sitten tämä, pitää muistaa kuitenkin tämä aramean kieliset, että Jeesus ja oppilaat kuitenkin käyttivät ja seurastelivat arameaksi. Arameahan oli Jeesuksen äidin kieli. Ja sitten nämä on pitänyt tietysti kirjoittaa Uusi testamentti kreikaksi, mutta meillä on sitten kaikista semmoisista jutuista, mitkä on todella tärkeitä silminnäkijä havaintoja, niin nehän on
on meillä täysin niin kuin sitten alkukielellä. Mun hyvä esimerkki on tämä Talita Kuum. Eli se oli niin kuin painunut Pietarille niin mieleen, että se jäi arameaksi sinne, Talita Kuum. Tämmöinen yksittäinen aramialainen sanonta. Että sitä ei ole kreikannettu. Että se on ollut jotenkin niin syvällä, että se on jäänyt arameaksi sitten jätetty sinne evankeliumiin. Niin, no arame on niin kuin hebrea hyvin lähellä. Hyvin lähellä. Ja Jeesus käyttää tätä kivivertausta, ja tässä oli pakko laittaa sitten vielä se hebreaksi, mikä se kivi on. Se on niin kuin eben tai aben, vokaalit vaihtuu, aika muuttuu. Ja tässä on tämä, miksi Jeesus kun käytti kiveä, miksi se usein ärsytti. Ymmärrämme se tästä, kun hebrean abba on isä ja Benjamin on poika, niin sitten kun Jeesus käytti tätä kiveä, missä on aben, molemmat on sekä isä että poika, niin tämä on niin kuin ärsytti monesti. Jos kun luemme näitä kivivertauksia, niin fariseukset oikein ärjyy, että hän rinnastaa itsensä isän Jumalaan. Miten hän julkeaa? Ja jos sitten luetaan historiaa, niin Jeesuksen kuolin syyhän on se, että, tai tuomion syy on se, että hän teki itsestään Jumalan pojan, Jumalan verosen. Ja tässä hän niin kuin tekee tässä sanassa itsestään. Kivisana on hyvin selkeä, mikä yhdistää isän ja pojan. Tämmöinen pieni pietarimainen anekdootti tähän loppuun. Yleensä on, tuossa nimistössä on ihan mielenkiintoista aina, esimerkiksi Paavalihan käyttää aina sanaa keefas. Sekin on muuten maskuliinin muoto ja sekin on väännetty sanasta keefa. Se s pitää laittaa siihen, että saadaan feminiinistä maskuliini. Paavalihan käyttää sanaa keefas Pietarista, mutta sitten kerranhan käyttää virallisessa yhteydessä Simon, kun tulee herrojen työnjaosta puhe. Silloin hän käyttää Simon. Se on niin aika hyvä, siellä on yksi tämmöinen. Että. Mutta se hebrealainen vanha Simeon tuttu nimi, että siitä hän mies oikeasti nimen saa. Siinä on sitten laittanut vielä tämän Pietarin kalan, että tämä kala on Pietarin kala. Ja sitten on vielä, laitoin sitten toisenkin täytin tuon yläosan tuolla kristittyjen vanhalla kalatunnuksella, niin kuin muistatte jostain ehkä elokuvista, kun se piirrettiin ja täydennettiin, että oliko, ymmärsimmekö oikein semiotiikkaa ja merkkikieltä. Mielenkiintoista on ihan sekin, että miksi se on toi kala. Sitä perustellaan sillä, että kun se kreikan ikthys-sana, hys, ys, i, Jeesus, k, Kristus, teu, Jumalan, y on ios, poika, ja s on soter, Jeesus, Kristus, Jumalan poika, vapahtaja. Se on siis lyhennys tästä viidestä kirjaimesta, mutta tiedä häntä, en ole historiaoitsija, en pysty sanoa tuommoista. Siinä oli tämmöistä niin kuin Pietarin anekdootteja ja kohtia, että ja myös ihan sen takia, että voisimme, senkin takia, että voisimme sitoa sen Pietari kirjeeseen, Pietari omiin sanoihin.